Hyvää huomenta. Täällä ollaan menossa jo kohti veneretkipaikkaa, kun unohtuu taas aloittaa se vlogi siellä kämpällä, kun on niin kova kiirus. Kerrankin meillä on joku aikataulu, että oikeasti on kiirus. Takapenkillä on tuolla menossa Remixin livestriimi. Täällä seurataan samalla, mitä tapahtuu. Mikä tilanne? 3-0 Remixille. No tämähän meni tosi hyvin. Ensimmäinen erä, oi toinen erä käynnissä. Kolmas erä jo. No niin, siitä se tulo. Kultamitalla. Jatketaan vielä hetken aikaa tässä ja puoli tuntia, niin ollaan perillä kohteessa. Nyt mennään noituskaistalla. Ja voitto tuli! Hyvä Remix! Nyt mennään täällä kerroksissa Orlando liepeillä. Tultiin tällaista tullitietä pitkin tänne I4:lle. Ja tästä pitäisi sitten hetken päästä jo kääntyäkin varmasti sinne kohti Winterparkia, mistä se lähtöö se veneretki. Tää on taas muutamassa kerroksessa teitä. Ollaankin aika lailla täällä Orlandon sydämessä tai Winterparkin sydämessä. Ne aina kivan näköistä paikkaa. Siinäkin on joku brewing company. Makee rakennus tossa kuluttiin. Nyt tuli hieno katupiste, tää on oikein aika iso. Pikkasen fiksu paikka. Ollaan Winterparkin sydämessä. Siinä oli komia. Mikä se on? Portsa. Siellä ainakin tuo Bentley siinä. Tuollakin on komia Portsa. Hyvää huomenta. Auto jäi parkkiin tuohon. Mikähän Maynard Nexenin Valleupankin puun alle. Mutta mä kysyin joltakin täriltä, joka koirien kanssa oli kävelyllä, että onko se ok paikka, niin se meinasi, että kyllä se pitäisi olla. Aika näyttää, nyt on monia hemmetin kaukana sitä rannasta, mä jätin muut sinne. Muut tuonne rantaan ja lähdin etsimään parkkipaikkaa. Katsotaan, onko mä menossa oikeaan suuntaan. Katsotaan kartta vissiin avuksi välillä. No niin, täällä ollaan, kerkesin vai paikassa. Ja tuossa sai varmaan kilometri juosta ainakin. Sandra ja Jasonkin näyttää siellä jo olevan. Tähän veneilylle. No niin, pari venettäkin tuli jo. Ja päästään vesille. No niin, se venonen lähtee. Homma kyytys. Onko mennään lujaa? Viime vuonna ja tuota taloa tehtiin silloin. Kolmo tehty sanotaan sitten 4.5 vuotta, jotain muuta. On purettu ensin vanha tilalla ja sitten ruvettu tekemään se uutta siinä. Mentiin tällaiseen pikku kanaaliin. Siellä on orkideoita puus. Ai se laittaa sen. Mitä meidän käy? Sama aika komittaa. Ne haluaa siellä puutarhuri tuolla. And Helston left of it, y'all missed your chance. That sold 2 weeks ago. We had a big opportunity on that. Nyt se iltaa tuottamaan kisaa tuon naapurin kanssa. Vedellä mennään. Tuolla puistossa oli muuten joku häät menossa just niin. Nyt annetaan vähän aaltoja sun paljon. Joku äijän käy. Setä pystys. Pysy. Hyvin mennyt.
pretty good, but I will tell you, you know, because there's not a lot of boat traffic, a lot of the ones that decorate, they got money and they do a good job, but it's not like everybody else's decorating. 1951. Tässä on paljon ehdottomasti pääsyä tuonne kanavaan, mistä kuuluu. So we did transfer to Rollins. Täällä lähes toisessa kanavassa, täällä taas tulos iltaasta. And this will be where I have y'all stand up and introduce yourself. No, don't stand up here. Watch your heads. We would love tops on these boats. It's hot today, but nothing like it's going to be. And people, when it gets hot, just ask us every day why we don't. We wouldn't. When you go back to the boat tour, I don't always mention this stuff too fast. Two feet of capital history, at least the original building, which is the middle, because that part's 100 years old. They put the right and left side on 10 years ago. And the original building started off here as a businessman's club, which only lasted 2 years. And then a Rollins professor named Dr. Martin bought out his undergrad. But they also have a joku vesiurheilukoulu. You know, you add it all up and it's still only aika about 10 students. They built this little teeny narrow gauge railroad. The station was right where that beach is, and then went 6 miles south. Called the Winter Park Orlando Railroad. Nobody called it that. It was so small. Poliisikin on vesillä täällä. Just kind of looked like it. 86 vuotta tämä firma tehnyt reissu. But we sure appreciate y'all. And definitely come back. Thank you. And yeah, thanks for listening to me. Appreciate that. And give me a chance to hold it up before y'all go jumping off. Siellä seuraavat jo odottaa, että pääsee vesille. No niin, venereissu käyty. Muut jäi jo odottamaan tuonne rantaan. Mä käyn hakemassa auton tuolta parkista, mihinkä se ikinä jäikään. Mä lähetin WhatsAppissa kyllä sen sijaan niin Tealle, että ehkä mä löydän sitä WhatsAppista ainakin, että mihinkä mun pitää kävellä. Tällä kertaa mä en juokse. Tänne tuli juostua, mutta ei se nyt varmaan hirmu pitkä matka ollut. Katsokaa, keltainen auto. Aika maki. Sitten lähdetään seuraavaksi syömään Hunger Street Tacos. Taisi olla parhaita takopaikkoja Orlandossa. On varmaan hyvä. Siellä se kulkaa jo. Sukkula näkyykin tuolla puun alla piilos. Määrähän. Onko tullut lappua lasille vai auto ja oliko siinä komiot maalaukset? Tuolla se on. Jaa. Yeah. Katsokaa kuinka varjoskin vielä kaiken hyvän lisäksi. Ai että. Olen niin joku täydellisesti parkkeerannut sen tuo. Vielä kukali ei ollut. Mutta siinä se on. Sitten lähdetään etsimään kyytilaista mukaan ja takopaikalle. Sitten saavuimmekin jo tänne. Hunger Street Tacos. Sinne mennään syömään. Orlando paras takopaikka. Ties nähdä. Mitä ruoat tuli? Kerros mun itsellesi. No, tää oli fried avocado taco. Ja tää oli squash blossom taco. Eiköhän annoin sille pikkasen isompi. Koko saavi. Jep, kivirikkalainen taas. Jep. Ja kesätillä kaveriksi. Ja tuli lisää ruokaa pöytään. Halloumitakoja, Tanjallakin kyllä. Sitten ollaan jo hetkellä aikaa taas siinä elosella. Ja ruukat vetää molempiin suuntiin, mutta onneksi me saadaan mennä tänne. Voin siellä kissimmee linjalle ottaa Champions Gate. Tää video vähän tätä kauempaa. Täällä myydään niinku narkania kassalla. What the heck? Matkalla oltiin Old Towniin tai jokin muualle, mutta sitten päätettiinkin tulla käymässä meidän kämpällä. Ja Jason teki meille laatikollisen guacamolea tuonne ja sitten syötiin vähän hiilainpaita. Nyt on mä lähdössä sitten kohti Old Townia illaksi kattelemaan vähän autoja ja pitämään hauskaa. Eikä tässä muuta tällä erää. Nyt olen mä lähdössä Old Towniin, niin kuin näette kaikki on pistänyt päälle tuota niin pailuvaatteet. Mulla on ihan sama kuin ennenkin, mutta rouvilla on tuolla menovipattimet päällä. Nyt lähdetään viettämään iltaa, mulla on vissyä joukossa täällä. Kuskirooli on tälläin. No ei vaiskaan. Mennään katsoa vähän autoja. Vanhoja autoja, hienoja autoja.
Ja Sandra ja Jasoni. Sitten saavuin mä tänne Old Towniin ja jätin mä auton tällaiseen $10 parkkipaikkaan, niin siitä on ainakin helppo lähteä sitten illalla, kun porukka alkaa purkaantumaan. Vielä kun muistetaan vai sitten, että mihin me ollaan. Sehän on aivan toinen tarina. Hyvällään kattavahan autoja. Täällä ollaan, siellä näkyy jo autoja. Suunnistujahan ensin vai Veskiin käymässä tullaan sitten ihmettelemään näitä virssiä tänne. Opoka väki. Melkein voisi sanoa, että tuli jano, kun katsoo tuota listaa, mitä kaikkia täällä olisi tarjolla. Katsokaa. Voi voi. Siitä kun valita. Alkaa pikkuhiljaa porukkaa kerääntymään. Ja 1,5 tuntia, niin autot lähtee ajelemaan. Kierretään vähän ja katsellaan, mitä kaikkia löytyy. Tää oli kova paikka, tässä oli se Haunted Mansion, mihin ne kerran käytiin. Se oli hyvä kierros, siellä oli oikein eläviä noita peljättelijöitä siellä. Me yritettiin Sandra ja Jasoninkin jo, katsotaan mitkä me ollaan menossa seuraavaksi. Porukka menee tuolla edellä. Meikäläinen tulo perässä. Katsokaa mikä menee tuolla. Aika kova. Hei, täällä on tanssit taas menossa. Näitähän on joskus ennenkin täällä nähty. En muista, onko kuvattu koskaan, mutta katsokaa. Siellä menee kun on leppäjenkkaa, ei vaikka täältä rivitanssia. Ja yleisö kattoo ja nauttii. Nyt tuli oikein tällainen palopirssi vastaan. Ai koka. Tiedustettukin oikein siellä on raario tätä tapettivaa kypärää. Katsokaa mitä Volvolle on tehty. Ei oo ihan alkuperäisessä vuosissa varmaan. Ai poika, aika kova. Täällä olisi vähän Mustangia sitä tarjolla. Yeah. Melkein väittäisin, että ilmajousitus tuossa melkein. Tämä on nimittäin jäänyt siihen. Aika kova. Otakaa mikä keppi siellä on sisällä. Täällä on tää sama setä ja koira kuin viime vuonnakin. Koira vain lepää tuossa. Koira aasi. Katsokaa, 3-1 vuosien mallin Chrysler siinä. Oi jee. Siinä on pantu vähän Pontiakia uuteen kuosiin. Cruiser of the Month. Cruiser of the Month, sen jälkeen oli Cruiser of the Year. Siinä. On Camaro. Kätikirppuun siinä. Se on aika komia. Ei mitään, jatketaan matkaa. On niin ruuhkaista, että aloitetaan siitä vielä Sevelle. Turbojettiä 350 hevosta. Sitten vaihtoehdoksi siihen niin kuin on toinen äärilaita, tämä kupla, joka on myynnissä. 13,5 tonnia. Herra jessus. Olihan täällä yksi kunnon korollakin. Katsotaan. Aika kova. Siinä on sisustaa vähän aikansa. Rattilukkokin on pistetty tuolla. Siinä olisi yksi nätisti sisustettu Karman Kia. Tää pitää huolta autosta. Aika komia. Se on avukustikin paikalla. Erittäin siisti. Täällä on moottorihuone, sen pääsee kattoo tuosta. Siellä on Volkkarin laatutekniikko. Täältä löytyy yksi tällainen, mikä on tuota niin vähän eri moodiin laitettu kuin nuo yleisimmät autot täällä. Toyota tietenkin. Mikä vaihdekeppi. Herra jestas. Kunnon posottimet Perelores. Tämä on hieno tämä takaikkunan kaiverrus. Tänne tämä kaveri oli tuotu.
Otetaanko vähän lähempää? Aika kova. Oi voi. Siellä saa vetää hanasta vielä Indian palealeja. Aika hauska. Otakaa mikä takana nakittaa. Herranjumala. Oho. Tää on kyllä jännä, täällä saa niin monella sitä autot tuolla niin museorekkarin, että jos mitään toivoa Suomessa. Nyt lähti tykki käyntiin. Tää on tällainen pomppuautokin yksi. Nää on niitä mitä ne pomputtaa tuolla sitten illalla kun ne lähtee Ruisingille. Siellä on kaiken maailman säätimet ja kytkimet tuolla. Siinä on oikein tabletti ja kaikki. Aika kova. Voidaan hyvä kattoa alle. Nyt alkaas tapahtua. Tiedä mitä kaikkia. Tässä on nyt niin monta teemaa yritetty samaan autohon tuoda, että... Katsokaa. Ei herranjestas. Ei täällä ainakaan yhtä miestä enempää ole. Tai naista ratissa. Katsokaa kaksipäinen Cooperakin siinä. Autokatselmusvideo voidaankin lopettaa sitten tällaiseen ensimmäisen korimallin Land Cruiseriin. Mun oletuksen mukaan ensimmäisen. Simplify Edition. Tulikeppimies on taas täällä. Tää kaveri on nähty ennemminkin. Ja se lopetti just sen. Meillä vähän sopii oikeasti. Piti tulla tänne Black Market Mineralsiin kattamaan kaikenlaisia kiviä täältä tähän löytyy. Ties vaikka mitä, tuolla oli toisella puolen kaulakoruja ja rannekoruja. Täällä on kaiken maailman buddhapatsaita ja tähän ametistia ja muuta. On näin ihan hienoja. Ei siinä mitään. Tuossa olisi kunnon tuollainen voiveitti. Ilta alkaa pimentyä. Täällä on poliisit ja kaikki on valmiina sitä Cruisea varten. Se alkaa 10 minuutin päästä, kello on 20:08 tällä hetkellä. 8:30 alkaa Cruise. Nyt
nyt lähti autoja matkaa. Täällä on ensimmäisiä joukossa. Komeita tällaisia vanhoja virssiä. Katsokaa, kettu hyppii ikkunasta vielä. Ja hauska. On ne vai hienoja nämä virssit. Ei täällä tuloa se mies ja koissu. Täällä oli ne, mitkä otettiin videota tuolla ennemminkin ja ne oli viime vuonnakin täällä. Siinä, katsokaa, 71 laiva. Näin on hyvä. Tää on kiva, kun pystyy tuota rekkaria tehdä. Kun haluaa. Tämä on hauska, kun ne on vilkuttelua kaikki noilta autosta. Voi taivas, mikä kauhukauppa käydäs katsois, mitä täältä löytyy. Mitä täällä ei kauhua oo, niin sitä ei tarvita kyllä. Oh, tuolla on aika kovin. Nyt löytyy tuosta tuolla ne päivän juoma. Oho, puolikas ananasta. Aika kova. Se on sateenvarjokin päällä ja kaikki. Pina colada. Pina colada, puolikas ananasta. Aika kova. Elävää musiikkia, mikä sen parempaa. Ja käsin kääritty sikaari tuolta sikaarikaupassa. Tähän voisi tässä kuunnella niinku aamuun asti. Täällähän on väkiä nimittäin. Aivan täynnä. Löydettiin tätä pikku kaverikin. Koissukaveri tuli siihen juttelemaan meidän. Hirveen! Siellä tuli koissukaveri. Ei! Se, jos sinne löytyi vettäkin koissuun, niin saadaan se jano sammutettu. Tuolta on aika lämmin. Siellä on lähemmäs 30 kumminkin. Tuli jännitystä tälle iltaa vielä. Sandra osti meille just liput tuonne Haunted Houseen. Katsotaan, saako siellä kuvata sisällä. Aika hurjaa. Tuolla on nimittäin sisäänmeno. No eihän siellä kuvata saanut sisällä, mutta mä sanoin, että Imi ja Minia huuti ainakin niin kuin viimeistä päivää. Mutta tuolla oli ihan tuollainen hauska. Kuulostaa, että täällä on bileet jossain. Mennään katsomaan, missä se on. Täällä on ihan selvästi joku esiintyjä. Roses
takaosa. Täällä on jo aivan sulkeentunut. Me tultiin tuolta. Kaikki bileet on tuolla toisessa päässä Oldtownia. Nyt käydään vessas ja ajellahan kotia. Eiköhän se tämän päivän vlogi ollut tässä, niin jatketaan huomenna taas. Nähdään sitten.